No niin, sit pitää ihan rauhallisesti keskittyä. Hallittuja. Noniin. Tähän mennään. Hyvä. Mennä vaan. Ylös vaan. Mennä vaan. Ja 3 oli. Mennä vaan. 4. Ylös. Hallittua. Mennä vaan. Hyvin tulee. Hyvä näköisiä. Mennä vaan. Noniin. Mennä vaan. Hyvin tulee. 2 vielä. Ja ylös. 1 vielä. Hyvin tulee. Noniin. Täyteen 10. Ylös. Sieltä se. Hyvä. Kunnolla. Vedetään. Jalkoi pitkä vaan. Tulee. Hyvin tulee. Toinen vielä. Tulee. 1 vielä. Niin. Kunnon hoppeella. Jalkoi pitkä vaan. Juu, tulee. Tulee kosi.